istuin. Säädettävää oli. Pinspa vetää. Pinspa pimpaa. Pinspa paanaa. Pinspa. Sieltä tulee pinspa. Sieltä kaartaa ja tulee kohti ja osen yli. Wow. Vauhtia, hanaa, paanaa, ujaa. Sitten jos siis laittaa näihin musiikkeja, niin oikeesti mä tapan sen. I'm gonna kill him. Täällä on virtaa. Tässä voisi tehdä vaikka jonkun ääniä videon. Näin kuvaa ja kommentoi ratsastusta. Reko sai kohtauksen. Ratsastaa. Ja yli. Pam. Kato. Mä sanon aika pulassa. Ui helvetti. Epätarkkaa. Fuck you. Mä vihaan pienen kamera, koska epätarkkuus. Se on tosi pieni se saatu semmoisen. Siellä kiukuttaa, kun se ei pääse hyppää yhtään niistä. Vitsin vaatteessa. Tätä käsi heiluu. Sitten mä kehuin, kuinka hyvin mä oikeesti pystyn kuvaamaan. Sinänsä. Mutta... Pieni perkele. Aina tiellä joka paikassa. Meni tippumaan. Mutta toinen pinni, se on aina tiellä.